Mun nimi on Juha. Mä oon 37-vuotias ja mä asun Espoossa. Mä toimin mainostoimistossa liiketoimintajohtajana. Onni, mulla on kaksi ihanaa rakasta lasta, 6-vuotiaat kaksoset. Mun elämään kuuluu tänä päivänä ihan hyvää. Mä oon löytänyt jossain määrin aika tasapainoisen yhdistelmän niin kuin vapaa-aikaa ja työtä ja omaa semmoista perhearkea. Aika paljon liikunnallisia asioita me pyritään tekemään yhdessä. Mielellään toimin myös esimerkkinä sit tossa myös luonnon merkityksen ikään kuin korostamisessa. Sitten yritetään aika paljon viettää aikaa ulkona luonnossa. Eniten lapset on varmaan opettanut mulle itsestä kuin kukaan muu tähän mennessä, että se on myös ollut sikäli ihan mielenkiintoista. Mä oon varmaan jossain määrin tyypillinen 70-luvun lapsi. Perhe on asunut pääkaupunkiseudulla koko sen ajan, kun olen kasvanut lapsesta nuoreksi ja sitten aikuiseksi. Mä aloitin harrastamaan liikuntaa ja urheilua aika nuorena, eli silloin oppi vähän niinku kilpailemaan ja kamppailemaan. Ja sit mä oon myös tämmönen vähän niinku nörtti, 8-bittisen digisukupolven lapsi, eli sit kaikki tämmöset Commodore 64 ja pelit ja pehkeet tuli sit jossain vaiheessa lapsuutta myös mukaan kuvioihin. Innostuja ehdottomasti. Mä oon tunteellinen ihminen. Tunteet on aika iso osa mun identiteettiä. Valitettavasti en ole löytänyt vieläkään sitä yhtä ja oikeaa, mutta sen verran romanttinen mä oon kuitenkin aina ollut, että kyllä mä sitä tavallaan oon hakenut. Tässä vuosien saatolla, kun on alkanut ymmärtää paremmin, että minkälainen itse on, ja on ehkä pystynyt jo vähän paremmin sitten muodostaa semmoista käsitystä, mikä olisi semmoinen itselle mahdollisimman toimiva parisuhde. Tähän ikään mennessä niin tuntuu, että kaikki ne aiemmat parisuhdekokemukset ja jopa rankatkin niihin liittyvät kokemukset, niin ne on vaan tehnyt musta valmiimman. Hyväksyy itsensä paremmin kuin koskaan tähän mennessä ja myös tietää paremmin kuin koskaan tähän mennessä, että minkälainen voisi olla se itselle just oikea tyyppi. Pitkäs puinen vaan. Oho, näin. Kyllä mun semmoisella unelmanaisella niin on tosi hurmaava luonne, huumorintajua ja älykkyyttä. No, jotta se nainen pysyy mun vauhdissa ja pystyy vastaamaan mun odotuksiin, se ei voi olla semmonen niinku tuikitavallinen ihminen, joka on tavallaan vähän semmoista tapettia. Mun energioita vastaan pitää olla joku ihminen, joka saa munkin pään pyörälle. Kyllä jos nainen on romanttinen, niin kyllä se tämmöistä romantikkoa myös inspiroi. Olis kuopaikka. No, mä just ajattelin, että olis puheen toimintaan varmaan. Otat sä? Käytin, joo, mä otan. Paljon oli muuten pakkasta omaa? 26. Ai, ja some. Tää menee saman tien jakoon. Tekee hyvä ihmisen. Hyvä parisuhde on sitä, että toisen ihmisen ei tarvitse miettiä, että mitä mä olen tolle toiselle ihmiselle. Ja se ei tarvii mitään spektaakkeleja, vaan se tapahtuu arjessa. Ja toki hyvään parisuhteeseen mahtuu pikkulappusia ja kirjeitä ja yllätysmatkoja, mutta ne on vaan semmonen niinku lisämausta siihen hyvässä parisuhteessa. Mikäs täällä ihmisä oli? Mitä kun sun se kellos, paljon me vedettiin? Vajaa 10. Kova. Joo, kova. Ihan hyvä. Tässä. Eikä ketään muuta. Kyllä. Aika kiva. Ehkä Juha, mitä mä oon senkaan jutellut näistä, niin se tosi paljon puhuu siitä, että ei ole hirveän helppoa löytää siistejä gimmoja, kun se tykkää sanoa. Niin semmosia, kenellä oikeasti luonnetta ja perspektiiviä asioista. Ja se hurmataan niin kuin tietynlaisella älykkyydellä. Juha on sen verran komea mies, että pitää olla kyllä ulkoisestikin tosi, tosi kaunis. Joo, mutta kyllä se tulee olemaan siis. Tulee olemaan kyllä mielenkiintoinen seikkailu. Heittäytymistä. Retkillä. Tälle ja tuleville. Kyllä täältä seikkailulta paras vaihtoehto ja paras lopputulema olisi se, että mä löytäisin itselleni elämänkumppanin, joka hyväksyy mut myös isänä ja tavallaan on valmis tulemaan siihen kokonaisuuteen osaksi.